Tässä Suoran linjan hyvät uutiset. Rikoksen uusijoita on yhä vähemmän. Savon Sanomat kertoo meille, että yhä useampi vankilasta vapautuva vanki pääsee irti rikoskierteestä koulutuksen ja kuntoutuksen avulla. Ja tästä meille vinkkasi Milla Havanka. Uudesta teknologiasta etsitään ratkaisuja nuorten palveluihin. Some Jam kerää tänä viikonloppuna nuorisoalan ammattilaisia, verkon ammattilaisia Helsinkiin. Ja Jarno Alastalo kertoo meille, että näillä ryhmillä on 48 tuntia aikaa kehittää uusi konsepti, joko verkkosivusto tai sovellus esimerkiksi. Helsinkiläiset on saatu hymyilemään bussissa ja tämän tempun takana on linjan 23. Kuljettaja Usman, joka kuulemma juttelee sinne mikrofoniin mukavia matkan aikana. Maija Ilmoniemen blogissaan ylistämän Usman herran ilosanoma ilmeisesti yltää Lahteen saakka, koska tämän hyvän uutisen meille twiittasi sieltä Janne-Jukka Kojo. Ei niin paljon anteeksi pyydettävää, etteikö jotain hyvääkin. Umpilaho puu versoi oksan. Hakkarainen löysi itsestään kikkelin. Näin twiittaa Juha Korhonen meille. Ja tämä päivän hauska uutinen inspiroi meitä twiittaajia viikonlopputunnelmiin. Espoon kristillisen koulun oppilaat saavat omaa osaamistaan avaruuteen. Oppilaat ovat miettineet, että mikä sienilaji ehkä selviäisi tuolla avaruudessa. Nyt tämä oppilaiden valmistama sienenkasvatusrobotti on valmis. Se lähtee USAhan ja sitä kautta kansainväliselle avaruusasemalle. Näitä Suoran linjan hyviä uutisia otetaan vastaan joka arkipäivä. Ehdota sinäkin.